Moikka vaan tässä kaikille, se on Ari Gaming 6 sitä ja tänään pelataan Clash of Royale. Et sä nyt kuvaa. No nyt kuvaan. Tehtävästä löytyy 5 erilaisia tekstilajeja. Siinä listassa on nyt ne sanat, mitä on siinä listassa, niin ne on esimerkkejä tekstilajeista. Sauta ottaa mut tässä videossa. Ja sijoittakaa ne sanat sinne. No en mä tiedä, tässä kuuluu meidän äänet. Niin koska nyt sanon mun nimen. Tuukka fiitissä. Mä oon fiitissä nyt. Fiittaan tää video, mä kannustan Aria. Tässä ei varmaan kuulu tää äänikaan aivan, sun tuoda puhelin vähän lähemmäs. Olla tälleen, jos kuuluu vähän. Sä oot aika vitun paska tässä pelissä, kun sä kuvaat. Koska kannattaa opetella vähän pelaa ennen kuin sä kuvaat. Voi juma. Sä oot Fireball, vittu sä oot paska. Kun ei mulla on muuta. Sä oot ihan paska. Oot sä vetä semmoista Teppo Gamingit? Voi vittu saatana. Täällä on listasanoja. Nämä sanat on esimerkkejä eri tekstilajeista. Älä lähde hyökkää, annat sulla 10 eliksiiriä. Ei sulla ole kiire mihinkään, sulla on hyviä aikoja vielä. Laita se vitun valkkyri, eikö se? Vitun mikä toi on? Museterki. Kato, vittu se vaan sulattaa noin vihut. Osaisiko joku sanoa, että mitä hogi. ulkoisella ja sisäisellä viestinnällä yrityksessä? Chappi valmiiksi. Ei älä laita. Vittu mä sanon valmiiksi. Tyhmä. Osaisiko Ari sanoa? Joo, Vitut osaa. okei tässä. Mä pelaan sillä välin. Yrityksen ulkoinen viestintä ja sisäinen viestintä, mitä eroa on? Mä en pelaa sillä välin, koska Ari läkättiin pahasti. Se on ns. Yksityinen niinku. Niin, eli siis siellä yrityksen sisällä. Työkavereiden, esihenkilöiden. Niin, että ei mene ulkopuolelle jutut. Ulkoinen viestintä on sit sitä, mikä on Niin, esim. mainostaminen. Arilla on joku tämmönen ihan paskadekki tässä. Ari on niin paska. Työkavereiden, esihenkilöiden. Ui muna. Katti eliksiiri ihan vitusta. Ja sitten kaikki, mikä menee yrityksestä ulospäin, niin Helppo. Mä saan sulle torni. Noniin, Ari tulee nyt takaisin. Mä pelaan. Chappi. Sinne vaan. Ei haittaa vaikka vihut kuolee, eikö omat kuolee, eikö mitään. Trupit kuolee, noin. Saattais eeppisen 2,5 minuutin video. Ketään ei kyllä varmaan kiinnosta tää video, mutta... No niin. Käykää laittaa kommentteihin kaikkea vihaa ja painakaa dislikea. Käykää laittaa kommentteihin hashtag poista kanavas ja hashtag tapa itses. Niin saadaan tästä hyvä video. Eli Arin kanava, hashtag poista kanavas, tapa itses. Siinä on teille hyvä. Käykää laittaa kommentteihin. Tässä mä nyt kyllä sanoa siinä alussa, kun katsot tää video näin pitkälle. Jos sä katsot tää video näin pitkälle, niin sä oot homo. Mitä? Homo! Ei, tää otti mun torni. Sä oot niin paska. Onko teillä vittu pelaa? Miksi sä hyökkäät kuka tonne? osaisi sanoa, mitä tarkoittaa rekrytointi? Eikö se siinä niinku haeta ihmisiä johonkin tiettyyn asiaan? Joo, Kyllä. siis se on se niinku työnhakuprosessi, palkkaamisprosessi. Kyllä. Skeletonit sinne, Kaikki sinne, niinku- just sinne. Hyökkää niihin, meillä on hyvä. Musketti. Laitetaan ne Se on sinne, hyvä niin niitä hyökkäys teidän siihen. mielestä sopii. Miettikää noin hyvä. hetki ihan itse. Kato. Siis hoki No, perä, osa hoki niistä perä. tekstilajeista voi sopia moneenkin kohtaan. Että ei ole Toinen ritari. Se on ihan hyvä. Toi on hyvä semmoinen hyvä hiilinen. Ja ne skeletonit vaan, sä oot syklee. Minipekka vaan. Puolustaa. Minipekka. Sitten meinaat, sä oot hogi. Hogilla vaan hogi. Chappi. Yes. Äijä. Paskot sen tornin. Voitat kyllä tämän pelin. Minuuttia aikaa, niin se hävii. Tuo intensiivinen matsi. Voit heittää pelkästään ton matsin, sun ei tarvitse kuvaa lisää. Tää on niin hullu kontsa, tää on niin jännittävä peli. Laittakaa kommentteihin nyt, että veikkaatteko te Tari voittaa. Ja muistakaa laittaa samalla se tapa itses. Mitä? Kyllä. Hoki. Kato. Joo. Kyllä. Ei Tuukkaa tarvii odottaa. Kyllä. Kato! Mä oon täällä Tuukkaa, niin mulla on tää meidän ensi Mitä? Äkkiä. Oot mun kiire. Kiire. Mä paskapone. Yes! Onneksi olkoon. Mitä Ari sai? Tehtävät työllä. Mä sanon, on esimerkkejä eri tekstilajeista. Joo. Sijoitan ne tänne mielekkäästi asemien kohtaan. Eikö mulla ole kynä? Kyniä tuolla pöydällä.
Siis kyllä mä voisin siis ottaa... Kiitos kaikille katsomisesta. Ei! En mä mitään tämmöstä niinku koiraaji 3 prossuun ottais. Mä voisin ottaa joku, tiedätkö, niinku Tehtävät. I3, tiedätkö, niinku 12. Se on siellä ihan alimpana. Pitäis päivitää vaikka se sivu, niin se pitäis tulla näkyviin. Kiitos. On siinä vissiin jopa 13. Onko mitä vittu? Ei, 12 on 100 euroa, se on oikeesti ihan hyvä. Mitä se I9 Nämä on nyt 12 esimerkkejä eri, tää listasanoja. Mikä tässä on esimerkkejä eri Ei, tekstilajeista. 14. Joo. Niin ne laitat tänne mielekarttaan sellaisiin kohtiin, niin ne sun mielestä sopii. Joo. Peloppa hinta. Okei. No, semmonen 7,5. Ei kun toi on joku halva versio. Siinä on se, mikä maksaa tonni. Ope sai nyt kiinni. Niin, se on kyllä siinä. Nyt siinä on kellotaajuus korkeampi, niin sen takia. Eikö se, No, puretaan se tehtävä yhdessä? Siis Okei, mä lopetan nyt. Moi moi.